and the slain of the Lord shall be many. Unto God who hears prayers shall all flesh come. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. And the slain of the Lord shall be many. Unto God who hears prayers shall all flesh come. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. And the slain of the Lord shall be many. Unto God who hears prayers shall all flesh come. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. And the slain of the Lord shall be many. Unto God who hears prayers shall all flesh come. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. And the slain of the Lord shall be many. Unto God who hears prayer shall all flesh come. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God for the last time, and the slain of the Lord shall be many. Unto God who has prayer shall all flesh come. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. The Lord we plead with fire and sword. All flesh shall come to worship the true God. Spirit of the living God, Elävän Jumalan henki. there is nothing we can do without you. Me ei voida tehdä mitään ilman sinua. You have led us thus far to pray. Sä oot auttanut meitä tähän asti rukoilemaan. There is still some milestones to accomplish in prayer. On edelleenkin jotain tämmöisiä tavoitteita, mitä meidän tulee vielä saavuttaa tänään. We really don't know how to pray. Me emme itse tiedä, miten rukoilla. Neither do we know what we ought to pray for. Eikä mitä meidän tulisi rukoilla. But we can depend on your spirit, Mutta me voidaan luottaa sinun henkeesi, who searches the deep things of God. joka etsii ne Jumalan syvät asiat. Tonight we ask, Tänä iltana me pyydämme, take us on a journey with you vie meidät matkalle kanssasi, to pray the mind of the spirit. rukoilemaan niitä hengen mielen asioita. We surrender
to your liberty. Me antaudumme sille sinun vapaudelle. Let the name of Christ be glorified. Tulkoon Kristuksen nimi korotetuksi. Let him increase, that all of us decrease. Anna hänen suurentua, että kaikki me pienennymme. Until the nations know that you are still alive. Kunnes kansakunnat tietävät, että sinä olet edelleen elossa. Thank you, Heavenly Father. Kiitos taivaan Isä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Aamen. We continue with our discussion and prayer as it pertains to the cave of Adullam. Jatketaan tätä meidän keskustelua ja rukousta, mikä liittyy Adullamin luolaan. You remember that at the very beginning of the year, the Holy Spirit told us what this year will be like. Muistatteko, tämän vuoden alussa Pyhä Henki kertoi heti siellä alussa, millainen tämä vuosi tulee olemaan? It is the year of commanding battalion. Nyt on pataljonien komentamisen vuosi. And as we have heard from the other prayers that have been led by our brethren, Ja niin kuin ollaan kuultu näistä muista rukouksista, mitä meidän veljet on nyt tähän mennessä johtaneet, we have to convert civilians to battalions before we command them. meidän täytyy ensin muuttaa siviilit niin kuin sotilaiksi ennen kuin heitä voidaan komentaa. You don't command civilians, you appeal to civilians. Siviileitä ei voi käskeä, vaan heihin voidaan ainoastaan vedota. But battalions you command. Mutta pataljonia sinä komennat. There are two different things. Ne on kaksi täysin eri asiaa. David could not command his brethren Daavid ei voinut komentaa hänen veljiään until they became battalion. ennen kuin heistä tuli osa pataljoonaa. And becoming a battalion is not going to be in their place of luxury, liberty, their house where they have their pleasure and everything is okay. It has to be in a cave of discomfort. Ja pataljoonaan ei tultu osaksi sillä, että oltiin mukavasti siellä kotona kaikkien mukavuuksien keskellä, vaan täytyi mennä sinne Adullamin luolaan, sinne epämukavuuteen. I want you to understand that both the commander and the battalion, they experience the same discomfort. Ja haluan, että ymmärrätte, että sekä se pataljoona että se pataljoonan komentaja kokivat sitä samaa epämukavuutta. You don't expect the commander to be relaxing in his bedroom and then the battalion are busy fighting. It's going to cause a crisis, as we saw in David's life. Sä et odota, että pataljoonan komentaja makaa mukavasti omassa sängyssä jossakin, samalla kun pataljoona käsittelee sitten käsillä olevaa kriisiä, niin kuin jossakin Daavidin elämänvaiheessa tapahtui. If you have moved from being a civilian to a battalion and you don't have the characteristics of what you are expecting, it might be that the commander that you are under does not have what it takes for you to prosecute certain things in the kingdom. Jos sä olet tällä hetkellä osa jotain pataljoonaa, mutta ne kriteeristöt ja ne merkit ei vastaa sitä, mitä sinä koet, niin silloin on täysin mahdollista, että sinun komentajasi ei ole sellaisessa paikassa, semmoisessa tilanteessa, että hän pystyy välittämään näitä asioita sinulle. So if David and his men were an example of a shadow of a reality to come, what does that reality look like? Jos Daavidit ja hänen miehensä olivat esikuvia siitä, miltä tämän todellisuuden tulisi näyttää, niin mitä se todellisuus sitten käytännössä on? Jesus is our great commander. Jeesus on meidän suuri komentajamme. When he was on the surface of the earth, he began to move from one civilian market, office, job, center, house to call civilians into the role of being a battalion. Hänen aikanaan hän liikkui siviilien keskellä eri paikkoihin kutsuakseen näitä siviilejä liittymään tähän pataljoonaan. He called Matthew from the seat of custom, called Peter and James from the riverside. He kept on calling people like that and he began to bring them into discomfort. Ja siis Jeesus, teki näin. Hän kutsui Pietarin ja nämä Sebedeuksen pojat Kalalta. Hän kutsui Matteuksen publikaanin paikalta. Hän kutsui ihmisiä sieltä tutusta ja mukavasta epämukavuuteen. Have you thought about it? That Jesus brought Peter out of financial security into financial insecurity. Oletteko ajatelleet, että Pietari esimerkiksi tuotiin pois siitä semmoisesta taloudellisesta turvallisuudesta täydelliseen taloudelliseen epäturvallisuuteen? Do you know that Peter never owed any tax when he was in his fishing business? But when he came to Jesus, he didn't even have sufficient money to pay tax. Tiedättekö, että silloin kun hän oli kalastaja, niin hän maksoi hänen veronsa eikä siinä ollut mitään ongelmaa, mutta sitten kun hänestä tuli osa tätä Jeesuksen pataljoonaa,
niin sitten hänellä ei ollut edes mitään, millä maksaa veroa. But in the cave of Adullam that Jesus set up for them, he gave them the strategy to pay tax supernaturally. Mutta siellä Adulamin luolassa, mihin Jeesus heidät vei, niin hän antoi siellä semmoisen yliluonnollisen tavan maksaa näitä veroja. I just want you to follow the mind of the Spirit tonight. Haluan vaan, että seurataan tätä pyhän hengen niin kuin ajatuskaavaa tänä iltana, Because there's going to be a transformation. koska tänä iltana tapahtuu muutos. The Holy Ghost will delete some theologies from your mind Pyhä henki poistaa jotain tietynlaisia teologioita sinun mielestäsi, so that you can be a battalion indeed. että sä voit olla todellisessa pataljoonassa. So Jesus Christ sat on these men that he has changed from being civilians to battalion. Jeesus oli itse näiden miesten keskellä, joita hän muutti siviileistä pataljonan jäseniksi. He breathed on them. Hän hengitti heihin. He spoke to them. Hän puhui heille. He washed their feet. Hän katsoi heidän taisteluitaan. He fed them. Ruokki heidät. He prayed for them. Rukoili heidän puolestaan. That was what they were doing in the cave. Se on mitä tapahtui siellä luolassa. He sang hymns with them. Hän lauloi lauluja heidän kanssaan, ylistyslauluja. Then he left them alone. Sitten hän jätti heidät itsekseen. After a while, Ja jonkin ajan kuluttua the Pharisees began to describe the same people. fariseukset alkoivat kuvailemaan näitä opetuslapsia. They were describing them with the way they knew them when they were civilians. Ja heitä kuvailtiin samalla lailla, miten niin kuin heitä kuvailtiin silloin, kun he vielä oli siviilejä. They said these were ignorant men. Niin sanoi, että nämä on oppimattomia miehiä. These were unlearned and uneducated men. Näitä ei ole koulutettu näitä miehiä. But how come they are manifesting boldness and power like this? Mutta miten he voi ilmentää tällaista rohkeutta ja voimaa, mitä he ilmentää? They came to a conclusion Ja he tuli siihen lopputulokseen. that they have been with Jesus. He on olleet Jeesuksen kanssa. May people come to a conclusion Tulkoon ihmiset tällaiseen johtopäätökseen, that you have been with Jesus. että sinä olet ollut Jeesuksen kanssa. May your life be an example Tulkoon elämästäsi esimerkki, of what it is to be with Jesus. mitä tarkoittaa olla Jeesuksen kanssa. Because he's the great commander. Hän on se suuri komentaja. Let not your life be an example of being in a church, Älä anna elämäsi olla semmoinen esimerkki, mitä on olla seurakunnassa, but seek to excel in this program of being with Jesus. vaan hakeudu, että sinä olet mestari tässä koulutusohjelmassa, tässä Jeesuksen kanssa olemisessa. It is those kind of people that receive a command. Tällaiset ihmiset ottaa vastaan ne komennot. We call something the Great Commission. Me kutsumme erästä niin kuin, asiaa suureksi lähetyskäskyksi. Jesus said, all power has been given to me and therefore go. He was speaking to a battalion. Jeesus sanoi, että koska kaikki valta on annettu minulle, niin menkää. Hän puhui hänen pataljoonalleen. He told them, I give you a new commandment. Hän sanoi, että mä annan teille uuden käskyn. You can only give a battalion a command, not a civilian. Sä voit komentaa vain pataljoonaa, et siviilejä. So who are you? Joten kuka sinä olet? What have you become? Mitä sinusta on tullut? It is the year of commanding battalion. Nyt on pataljoonin komentamisen vuosi. We are in the 9th month of that year. Me ollaan jo 9. kuulla tässä vuodessa. We only have 3 unused months left. Meillä on vain 3 kuukautta jäljellä tätä vuotta. As at today, who are you? Tänä päivänä, kuka sinä olet? Can you reckon that you are a civilian or you are a battalion? Pystytkö sinä luokittelemaan itsesi siviiliksi vai osaksi pataljoonaa? Can somebody look at you and say you have been with Jesus? Voiko joku katsoa sinua ja sanoa, että sinä olet ollut Jeesuksen kanssa? Is there anything in your life that can show that you have been with a commander? Onko sulla semmoisia asioita elämiä, että voidaan sanoa, että sä oot ollut komentajan kanssa? If there is nothing yet, Jos vielä ei ole mitään, you must make tonight the turning point. sun täytyy tehdä tästä illasta käännekohta. And I want you to take it seriously. No mä haluan, että sä otat tämän vakavasti. Because the thing, if you are still a civilian,
What delayed you for 9 months will delay you forever. Koska jos sä oot vielä siviili, niin se asia, mikä viivästytti sua 9 kuukautta, tulee viivästyttämään sua loputtomasti. Nothing is going to change until you change. Mikään ei muutu ennen kuin sinä muutut. God will never take you seriously until you take him seriously. Että Jumala ei tule ottamaan sua vakavasti ennen kuin sinä otat hänet vakavasti. As long as people are still relevant to you, God cannot come close to you. Niin pitkään kuin ihmiset on vielä niin tärkeitä sulle, niin Jumala ei voi tulla sun lähelle. As long as you still seek to please men, you can never be a servant of God. Niin pitkään kuin sä vielä pyrit ja yrität ja miellyttämään ihmisiä, niin sä et voi olla Jumalan palvelija. So before we go to scriptures tonight, Ennen kuin me mennään kirjoituksiin tänä iltana, I want you to first of all pray a prayer aloittaa aluksi rukouksen. that you don't want to live in self-deception. Että sä et halua elää itsepetoksessa. I don't want to be singing and shouting what does not represent me. Mä en halua laulaa ja puhua semmoista, mikä ei edusta minua. Civilians don't obey command, they make excuse. Siviilit ei tottele komentoja, he kertoo tekosyitä. Battalions, they obey command. It is inherent within their capability. Mutta bataljoonalaiset tottelee käskyjä, se on osa heitä. They may not like the command, but they are conditioned to obey. He välttämättä tykkää komennosta, mutta he tottelee. Are you a battalion or are you a civilian? Eli oletko sä bataljoonassa vai onko se siviili? Civilian like pleasure. Siviilit tykkää nautinnoista Civilian makes excuses. ja siviilit kertoo tekosyitä. Civilians complain. Siviilit Civilian have schedules. Siviileillä on aikatauluja, Battalions do not. mutta bataljoonilla ei. Civilian are able to demonstrate drama and theater. Siviilit pystyy näyttämään draamoja ja teattereita, But battalion demonstrate power. mutta bataljoonalaiset näyttää voimaa. It depends on where you want to belong. Eli kyse on siitä, että minne sä haluat kuulua. So you are going to pray the first prayer tonight. Eli rukoilet ensimmäisen rukouksen nyt tässä, I don't want to live in self-deception. että en halua elää itsepetoksissa. I want what you made out of your own battalion. Mä haluan olla sitä, mitä sä teit sun omasta bataljoonasta. I take away the things that have hindered me till now. Mä otan pois ne asiat, mitkä on tähän mennessä estäneet minua. I put off my identity as a spiritual civilian. Ja mä laitan pois identiteettini hengellisenä siviilinä. Enroll me deliberately as a soldier of Christ. Se värvää minut täysin vapaasti Kristuksen sotilaaksi. Understand that what you are getting into is discomfort in capital letter. Ja ymmärrä samalla, kun tätä nyt rukoilet, että se mitä sä tulet pyydä sitten samalla on, että semmoista epämukavuusalueelle isolla eellä. You know, civilians, they don't need to set alarm to wake up. If you are in a battalion, in physical realm, they wake you up by 5 o'clock. If you don't get up, you'll be punished. Siviileillä ei tarvitse laittaa herätyskelloa soimaan, mutta bataljoonassa siellä herätys on kello 5 aamulla ja sä joudut nousemaan tai sua rangaista. It's for some of us, we are civilian full time. Jotkut meistä on kokoaikaisia siviilejä. And then you're asking, you want to see the power of God. You are joking. Ja sitten sä samalla, että mutta kun mä haluan nähdä Jumalan voiman, no sä kyllä vitsailit. That means you want to be greater than the master. Ja tarkoittaa, että sä haluat nähdä sillä lailla ilman tekemättä mitään Jumalan voimaa, että sä oot suurempi kuin mestari itse. Jesus that created us, when he was on earth as a commander, was easy for him. Jeesus näytti, kun hän oli maan päällä, niin oliko se hänelle helppoa? If you can demonstrate the power of God with ease, then you are stronger and greater than the master. Jos sä voit näyttää Jumalan voiman niin helposti, niin silloin sä oot suurempi ja mahtavampi kuin Jeesus. It is a call to discomfort. Eli se on kutsu epämukavuuteen. Do you know that if anybody wants to be a medical doctor today, you have to wake up in the morning and go to your class and listen to your lecture from 8 o'clock to 4, 8 o'clock to 5, 8 o'clock to 6, as the case may be, for 5 years and a half. Jos kukaan tahtoo olla lääkäri, hänen pitää mennä lääkikseen, herätä aamulla 8 alla 4, 5, 6 asti. Ei ketään jo käydä joka päivä siellä opiskelemassa, opiskella kovaa 5,5 vuotta.
Do you know you don't complain? Ja tiedätkö, että siinä ei valiteta? Because that is what it takes to be a doctor. Koska se on se, mitä vaaditaan, että voi olla lääkäri. For some people, it takes 6 years, some people 7, some people 8. They keep on going. Joillekin se kestää 5,5, joillekin 6, joillekin 7 ja joillekin 8, mutta he silti menee. Their friend will say, oh, there is theater now. They will say, I can't come because I have exams tomorrow. Joillekin heidän ystävät sanoo, että hei, että tuolla on joku esitys tai elokuva. Hän sanoo, että en mä pysty tulemaan, mulla on koe huomenna. If somebody is sick, do you refer him to the person who has gone to theater, or you refer him to a doctor who has studied this book? Jos joku henkilö on sairaana, niin ohjaatko sinä hänet tämmöiselle ihmiselle, joka on käynyt elokuvissa, vai ohjaatko hänet lääkärille? When you go to a doctor's office and you say, doctor, please, I have this challenge. And when you are talking to the doctor is busy making phone call or is on social media, laughing on Instagram. Is that a doctor? Jos sä menet lääkärille ja kerrot vaivastasi ja tämä lääkäri sitten siinä niin on sosiaalisessa mediassa tai soittaa jollekin vaan siinä ja on jossakin WhatsAppissa tai vastaavassa Facebookissa, niin onko semmoinen lääkäri? Ei. Do you see that the things we don't permit in the physical realm, we allow in the spirit? Mutta huomaatko tässä, että mitä me ei hyväksytä fyysisessä maailmassa, me hyväksymme ne hengessä? God is telling us we have to change our mode of operation. Ja Jumala nyt kertoo meille, että meidän pitää muuttaa toimintatapamme. When God demands something from us and we give excuse, it means we are not ready. Että jos Jumala vaatii meiltä jotain, mutta me kerromme hänelle tekosyy, se tarkoittaa, että me emme ole valmiita. So you see somebody wakes up in the morning and leaves his house, instead of going to his medical class, he decided to go to a class where they are talking of social science. He can't become a doctor even though he has even left his house. Jos joku tämmöinen nuori lähtee aamulla pois kodista ja menee kouluun, mutta hän meneekin sosiaalitieteiden luokkaan, niin ei sen kautta hänestä ei voi tulla lääkäri. It is important to identify that geographical location where people have been transformed. Vaikka hän lähtee kotoa ja menee jonnekin, niin hän ei saa sitä. Eli on tärkeää identifioida ja ymmärtää ja nähdä, että missä ihmisten elämät muuttuvat. There were many caves in Israel. Israelissa oli tuohon aikaan monia luolia. You only become a battalion if you go to the cave of Adullam. Mutta susta tulee vain bataljonalainen, jos sä menet Adullamin luolaan. If you have forgotten, I will remind you, there was a cave where Saul and his armies were running into anytime Goliath shows up. Haluan vielä muistuttaa, että oli myös se luola, minne Saul ja hänen miehensä juoksi karkuun piiloon, kun Goliath ei näyttänyt. You know, if you are part of, if that is your school spiritually, if that is your cave, you will be a brilliant runner. Ja jos tuo on sun se luola hengellisesti, niin susta tulee kyllä loistava karkujuoksija. You will be the best and the fastest man on the surface of the earth. Susta tulee maailman nopein mies. Olympic champion. Olympiavoittaja. But no power. No power. Ei voimaa, ei You voimaa. need to find the cave of Adullam. Sun pitää löytää siis Adullamin luola. That is where configuration takes place. Siellä se muodonmuutos tapahtuu. And here is our own cave. Ja tässä on nyt meidän oma luolamme. But you know, you can decide to enter into the cave and take the lecture, or you are busy taking pictures, selfie in front of the cave. Cave Adullam hashtag. Sä voit mennä sinne luolaan ja sä voit ottaa osaa siitä oppitunnista, tai sä voit mennä sen luolaan suulle ja ottaa siitä selfieitä. Let's pray. Mennä rukoukseen. I want you to open your mouth and say, Lord, deliver me from self-deception. Haluatko sä niin sanoa Jumalalta, Herra, vapauta minut itsepetoksesta. Deliver me from time wasting. Herra, vapauta minut ajan tuhlauksesta. It is already 9 months. On jo 9 kuukausi tätä vuotta. Am I a battalion worthy to receive a command? Herra, onko mä sen arvoinen bataljonalainen, että mä voin saada vastaanottaa sulta käskyjä? Others are becoming one. Why am I still like this? Että sä annat jo tähän aikaan, sä annat muille käsky, että miksi mulla on vielä tämmöinen tilanne. I will not deceive myself anymore. Herra, mä en enää petä itseäni. I want to take you seriously. Open your mouth and pray. Herra, mä haluan ottaa sut vakavasti. Avaa suuri rukouksen. I don't want to be civilian. Mä en halua olla siviili. Just enjoying the pleasures of this life for a season. Jakava natti, tämän elämän nautin. Tell the Holy Ghost, no more self-deception. I mean business today. I mean business. Mä
on tosi tosissaan. My friend, lift up your voice and cry to God. It's a personal thing to be a role in the cave of Adullam. It's personal. Ystäväni, nosta äänsiä niin huuda Jumalan puolella on tärkeää, kun hänen päätöksensä. And you will not come here and be taking selfie. The cave. Saat siellä selfieitä. Sotito sitatainas. Tekatone manamero patato sakateina falatekabi. Refile seru sotras kitoshkivine mramino repoteina moletu kapina. Are you praying where you are? Please pray. Please pray. No more self-deception. Don't make an assumption. You will know if you are a civilian or you are a battalion. Father, take away the veil from our faces. Father, do this work tonight. Take away the veil. Take away the veil. What has blinded us? Religion. What has blinded us? Different caves. There is a cave of Machpelah where they bury people. That is not what we are talking about. There is a cave called Makeda where the 5 kings that Joshua needed to destroy while they went to hide themselves. That is not what we are talking about. We are talking of Adullam, the place where mighty men are fabricated. In Jesus' name we have prayed. In Jesus' name we have prayed. Just pay attention. See, we are just starting this night. I don't know, but well, we have asked the Holy Ghost to help us. When you come to the cave of Adullam, it's a place of discomfort, you know. Me ollaan vasta aloittaa tätä iltaa ja katsotaan, että mitä pyhänkin tässä vielä. Ja nyt hän nimenomaan johtaa meitä, niin Adullamin luola on epämukavuuden paikka. So if you normally used to sleep at 9:00 finish time, sorry, you have to postpone your sleep. That is what the cave demands. Että jos olet mennyt Suomen aikaa kello 9 nukkumaan, niin valitettavasti sun pitää vähän pitkittää ja lykätä sun nukkumaanmeno aika, sillä Adullamin luola vaatii sitä. Let us, Holy Ghost, let us just look at a few things. We still have our scripture. We have not gone there. But the Holy Ghost is just trying to sensitize us. Että Pyhä Henki, meillä on Raamatun paikat, mitä me vielä katsotaan, mutta Pyhä Henki sillä lailla tekee meidät herkiksi tällä hetkellä. And this is the mind of the Spirit. I can guarantee you. Ja voin vakuuttaa, että tämä on se hengen mieli, hengen tahto. Because at least 1 or 2 persons here, there is a question that has remained unanswered in your life. Täällä on 1 tai 2 henkilöä teidän elämässä on kysymys, joka on ollut vastaamatta teidän elämässänne. And the answer to the question is that you have misidentified your cave. Ja vastaus siihen kysymykseen on just se, että sä oot väärin identifioinut sen sinun luolasi. Jesus. Genesis 23. Help us read this. Genesis 23 verse 19. Look at something there. Ensimmäisen Mooseksen kirja, luku 23 ja 19. Genesis 23 verse 19. Ensimmäinen Mooseksen kirja 23 ja 19. Go ahead. And after this, Abraham buried Sarah, his wife, in the cave of the field of Machpelah,
before Mamre. The same is Hebron in the land of Canaan. Thank you. Ja tämän jälkeen Abraham hautasi Saaran hänen vaimonsa luolaan, joka oli Makfelan siellä pellolla, Mamren luona, ja saman Hebron Kaanan maassa. What is the name of this cave? The cave of Machpelah. Mikä oli luolan nimi? Makfelan luola. What do we produce in the cave of Machpelah? Mitä Makfelan luolassa tuotetaan? Dead bodies. Kuolleita ruumiita. Dead Christianity. Kuollutta Kristi. Jesus. Which cave are you? Eli missä luolassa sinä olet? Don't let them bury you. You are too young to be buried spiritually. Älä anna heidän haudata, sä olet liian nuori haudattavaksi hengellisesti. The ministers in the cave of Machpelah, they are men who are expert in embalming the dead. Makfelan luovan nämä Jumalan palvelijat, eksperttejä kuolleiden näissä niin kuin kääriliinoihin asettamisessa. I hope you are following the Holy Ghost tonight. Toivon, Which että cave are you? missä luolassa sinä olet? Friend, you will only get what the cave can give to you. Ystävä, sä tulet saamaan pelkästään sen, mitä se luola pystyy tarjoamaan. You know, we said a couple of minutes ago, you wake up in the morning, you want to be a medical doctor. Instead of going to your class where they teach the courses in medicine, you decided to travel to another class where they are teaching history of art and war. You can never become a doctor. Aiemmin meillä oli esimerkki tästä lääkisopiskelijasta, mutta jos sä olisi lääkiksi, jos pitäisi mennä, mutta nouset aamulla ja menet sitten historiaan luokkaan, jossa opistetaan historiaa noista taiteista ja sodasta, niin ei, sitä kautta susta ei voi ikinä tulla lääkäri. Even if it's Abraham, that is the priest of the cave, my friend, it is dead. It is dead. Jos se tuo luola, just se olisi vaikka Abraham olisi tuo Makpelan luolan pappi sitten siellä, niin ei silti se tuottaa kuolleita. Jesus. Do you know that anybody that goes to the cave of Machpelah is buried? Tiedätkö, että kuka tahansa, kuka meneekään Makfelan luolaan, niin hänet haudataan. Who was the first to be buried in Machpelah? Sarah. Kuka oli ensimmäinen, joka haudattiin Makpelaan? Saara. I won't see. Are you available? Help us read Genesis 25, verse 9. Sitten luetaan ensimmäinen Mooseksen kirja luku 25 ja 9. Genesis chapter 25, verse 9. I read, and his sons Isaac and Ishmael buried him in the cave of Machpelah in the field of Ephron, the son of Zohar the Hittite, which is before Mamre. Hänen poikansa Iisak ja Ismael hautasivat hänet Makfelan luolaan, joka on Efronin pellolla, joka Soharin pojalta hiitiläisiltä ostettiin siellä Mamressa. If you follow Pastor Abraham to the cave of Machpelah, what do you get? Jos sä seuraat pastori Abrahamilla Makfelan luolaan, niin sitä seuraa sitten sun hautaminen. I want to beseech you by the mercies of God. Relocate from Machpelah. Vetoan sinua Jumala vaan armahtava laupeuden vedoten, että muuta pois, siirry pois Machpelasta. Please understand, that is the only thing that cave was meant for. Haluan ymmärtää, että se oli ainut asia, mitä tuo luola pystyy tarjoamaan. Ja minne se oli... cannot improve on that. Sitä Makpelan luola ei voinut parantaa sen tarkoitusta. Because the price that was paid for that cave is to swallow the dead. Koska se hinta, mitä siitä luolasta oli maksettu, niin se oli tarkoitettu kuolleiden hautaamiseen. I need to tell you the truth that this cave kept on swallowing certain people. Ja haluan kertoa nimenomaan totuuden, että tuo luola jatkoi ihmisten kuolleiden nielemistä. Now, you can imagine that cave became the dream and the desire of another generation. Voisi jopa kuvitella, että kuinka tuosta Makpelan luolasta tuli seuraavan sukupolven semmoinen niin kuin unelma. Thank you, Holy Ghost. Tonight is one of those nights. The wind is blowing already. Tänään yksi näistä illoista tuuli puhaltaa. Remember the last thing I just said. Muista tämä viimeinen asia, minkä sanoin. The cave of Machpelah became the dream, the prayer request and the desire of another generation. Makpelan luolasta tuli seuraavan sukupolven unelma, rukouspyyntö, rukousaihe ja halu.
If the cave only swallows the dead, how should it become the prayer of another generation? Jos se luola vaan nielee niitä ruumiita kuolleita, niin miten siitä voi tulla seuraava sukupolven rukousaihe? Thanks be to God that Jesus Christ, even though he was put in a cave, he was put in a tomb. He was no longer there. Kiitos Herralle, että nimenomaan Jeesus Kristus, kun hän kuoli, niin hänet laitettiin hautaan, mutta hän ei jäänyt sinne. You can't find him because the cave was open. Häntä ei pysty löytämään, koska se luola on auki. We are not invited to dream about the burial ground of Jesus. Ja mietit tätä Jeesuksen hautapaikkaa, hautaluolaa. Rather, as Johannes said earlier, we are seated in heavenly places. That is where we are. Mutta ennemmin ja mieluummin, kun me mietimme sitä, niin me mietimme Jumalan oikealla puolella, Jumalan valtaistunut, johon meidät on asetettu, josta Juhani puhui aiemmin. Amma, are you available? Help us read Genesis chapter 49. Look at the dream. Look at the dream of a generation. Avauta meidän lukemaan ensimmäinen Mooseksen kirja luku 49. Genesis 49. Help us read verse 29. Ja ensimmäinen Mooseksen kirja luku 49, jae 29. 29 to 31. 29-31. Then he commanded them and said to them, I am to be gathered, my people, bury me with my fathers in the cave that is in the field of Ephron the Hittite, in the cave that is in the field of Machpelah, the east of Mamre, in the land of Canaan, which Abraham bought with the field of Ephron the Hittite, to possess as a burying place. There they buried Abraham and Sarah his wife. There they buried Isaac, Rebekah his wife, and there I buried Leah. Thank you, Jesus. Ja hän vetosi se ja sanoi heille, että minä menen kohta minun väkeni luokse, haudutkaa minut iskieni hautaluolaan, joka on Efronin hiitiläisen siellä pellolla, siihen hauton, joka on Makfelan pellolla, Mamren luona, Kaananin laassa, jonka Abraham osti Efronin hiitiläisen pellolla ja osti sen hautapaikaksi. Sinne on haudattu Abraham hänen vaimonsa Saara, ja sinne on haudattu Iisak hänen vaimonsa Rebekka, ja sinne minä hautasin Lean. Can you imagine the list of the people the cave has swallowed? Voitko kuvitella sitä niitä ihmisiä, jotka tämä luola on nielaissut? Can you imagine the prayer request of Jacob? Voitko kuvitella tätä Jaakobin rukouspyyntöä nyt? I dream to enter into the cave as well. Että mä nyt toivon oikein, että minut haudataan myös tuohon luolaan. Today, what is the significance of that cave? No, mikä tänä päivänä on tuon hautaluolan merkitys? Does it matter where you are buried? Onko sillä merkitystä, mihin sut haudataan? If they like, they should leave you on the street. Vai pitäisikö vaan jättää niin kuin kuollut ruumis vaan kadulle sitten? Do you know a man that had no burying place? Tiedätkö, että on semmoinen yksi mies, jolle ei ole hautapaikkaa justiinsa? That was Moses. God had to be his undertaker. Nobody knew where God buried him. Kyseessä on Mooses. Jumala hautasi hänet jonnekin. Kukaan ihminen ei tiennyt, että mihin hänet haudattiin. Moses was not desiring cave Machpelah. Mooses ei halajannut Makfelan luolaa. Rather, he was seeking for a city whose builder and maker is God. Sen sijaan hän etsi kaupunkia, jonka tekijä ja rakentaja on Jumala. Friend, what kind of cave are you negotiating for? Eli ystävä, minkälaisesta minkä luolapaikassa sinä neuvottelet? As glorious as Abraham, Isaac, Sarah, all of them were. One cave kept on swallowing them. Kuinka suuren kirkkaus olikaan Abrahamin, Iisakin, Rebekan, Saara elämässä, niin yksi sama luola nielaisi heitä. The best that can happen in that cave is to be gloriously embalmed as a dead body. Paras asia, mitä tuo luola pystyy antamaan, että ruumis laitetaan käärinliinoihin loistokkaasti. Is there a reason why your life has not amount to anything? Onko tämä syy siihen, että miksi sinun elämistä ei ole tullut mitään? But you present yourself before a cave every time. No, että sä tulet yhden luokse yhä uudelleen ja uudelleen. And you wonder why the acts of the apostles have not been repeated in your life. Ja sitten sä mietit, että miksi apostolien teot ei ole toistunut sinun elämässä tänä päivänä. It might be that we need to functionally diagnose what kind of cave you have found yourself. Saattaa olla, että meidän pitää nyt nimenomaan tässä diagnosoida, että minkälaisessa luolassa sä oot käynyt. Is it the cave that kills spiritual life? Onko se luola, joka tappaa hengellistä elämää? You come here on Saturday, you receive certain dimensions of the spirit.
You go to your cave on Sunday, everything wiped away. Something is wrong. Onko se niin kuin luola, että sä tänne luolaan lauantai-iltana ja Jumalan elämä ja voima ja virta niin kuin tulee sinuun ja sitten sä menet sunnuntaina johonkin ja se kaikki niin kuin pyyhkää sitä pois. Ei, joku on kyllä silloin tosiaankin pielessä. You are busy. You are occupied. You are just laboring. But where is the productivity? Sä oot kiireinen, sä teet paljon työtä, sä näet vaivaa, mutta missä on se käsikoskelta näytettävä niin kuin lopputulos? In short, where are your battalions? Eli kysy lyhyesti sanottu, että missä on sun bataljoonat? When you bring Abraham's dead body into the cave of Machpelah, what do you expect? Kun sä tuot Abrahamin kuolleen ruumiin Makfelaan, niin mitä voi odottaa? Battalions cannot rise out of that place. Ei bataljonat voi nousta sieltä paikasta. Jesus, where have you been all this while? Eli kysymystä, missä sä oot ollut tämän koko ajan? Where are you now? Ja missä sä oot nyt? God, you need to pray and say, Father, deliver me from Machpelah. Sun pitää rukoilla ja sanoa, että Jumala, että auta ja vapauta Makfelasta. Relocate me. See, it's a serious matter tonight. Jumala, että muuta mut toiseen sijaan. Niin kuin näette, että tässä on nyt vakavasta asiasta kyse tänä iltana. Do you know the only time Cave Machpelah we hear the voice of God is when Jesus come in the rapture? It's too late. Eikö, että ainut kerta, kun Makfela tulee kuulemaan Jumalan äänen, on kun Jeesus tulee sitten ylöstempauksessa nappaamaan omansa ja kutsuu kaikki haudoista kuolleen. Se on siinä tilanteessa, se on Makfelan niin luolalle, kyllä se on myöhäinen paikka. Because Paul said, those who are in the grave, we hear his voice. Koska Paavali sanoi, että ne, jotka haudassa kuulee hänen äänensä. But there's no work to do anymore. Sitten se on liian myöhäistä, koska sen jälkeen ei ole mitään tehtävää enää Jumalan valtakunnalle. And those who are alive, those of us who are alive, you know, that is what he said. Ja hän sitten sanoi, että ne, jotka meistä ovat elossa. Friend, if you're in Adullam, you are alive. If you're in Machpelah, you are dead. God for me. Ja siis, että jos sä oot Adullamissa, sä oot elossa, ja luoja paratko, että jos olet Makfelassa, sä oot kuollut. Do you know, Johanni was saying earlier, he said, if you are with David in Adullam, you cannot lose. You cannot die. Is that not correct? Johanni sanoi aiemmin, että jos sä oot Adullamissa Daavidin kanssa, niin sä et voi hävitä, sä et voi kuolla. Eikö se ole näin? Adullam does not bury his army. Adullam ei hautaa armeijaansa. Machpelah buries the patriarchs. Mutta Makfela hautaa patriarkat. Where are you? Eli sinä olet. Let us pause and pray. Why? So we need to ventilate this thing. Pysäytetään ja rukoillaan hetkeä, eikä meidän vähän niin kuin tekohengityksen kautta mennä tämä juttu läpi. Emmanuel, are you available? Lead us in prayer. Just one or two prayer requests on this matter. After that, we make some progress. Emmanuel, auta meitä rukoilemaan 1 tai 2 rukoista, että sen jälkeen jatketaan. Adullam or Machpelah? Emmanuel, go ahead. Let's open our mouth and begin to pray. The Holy Spirit has brought unto us something, a new dimension. Are you at Cave Adullam or you at Cave Machpelah? Let's open our mouth and say, Lord Jesus, relocate me. Wherever you are, begin to pray and say, Lord, if I am at Cave Machpelah, where the dead have been buried, Father, let the wind of the Spirit blow me into Adullam. If I'm in a location where I am being embalmed, ready for burial, Spirit of the living God, blow me into Cave Adullam, where the living are. Open your mouth and cry. Say, Jesus, I need to be relocated to Cave Adullam. Lord, I am not ready to die and be buried. There is still something that needs to be manifested out of my life. It is not the end of my own dispensation. Lord, let something happen to me tonight. Let the wind of the Spirit blow me into Cave Adullam. Please begin to cry. Begin to cry. What are your experiences? What kind of experiences do you have? The experiences of the dead. Oh, no. This kind of eternity that I am manifesting has to change. The experiences I am having in the spirit has to change. What kind of experiences do you have? Are you experiencing nightmares? Every day nightmares. You are at Machpelah.
Are you experiencing the enemy defeating you when you are at Makvela? Say, Lord, let the wind of the Spirit blow me into Adula. Every day defeat, every night defeat. You are at Makvela. You are not experiencing the tangible it's time to My God. the Holy Ghost relocate me to Adula. Adula, me tonight. Let the wind of the Spirit begin to blow. Experiences of the dead. How can you be in a place where you are experiencing death? How can you be in a place where your spirit is not revitalized? Lord, Adullam is calling me. Let the wind of the Spirit Look at me. Let the wind. Jesus. Oh, you are comfortable and yet you are dead. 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 You can be having and you are dead. You are still a cave Makvela. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Pastor Andrew, just can you permit me? Let me add one point and then I will hand over. Go ahead. You see, in cave Makvela, there is no hunger. Because the dead does not experience hunger. That is it. But in cave Adullam, there is hunger. There is hunger. In Let you Adullam, there is translate. hunger Just for the reality of God. Pastor Andrew, please just continue. Just continue. Johanni translate. Kyllä yksi asia, mikä myös tästä huomataan tästä paikasta. Eli Makvelan luolassa ei ole nälkää, koska kuolleet ei ole nälkäisiä. Hengellistä nälkää ei siellä, mutta Adullamin luolassa on hengellinen nälkä. Mm. You wonder why there is no hunger in your life. Sä mietit, että miksi sun elämässä sitä hengellistä nälkää? You wonder why there is no desire for the things of the spirit. Ja sä oikein pohdit, että miksei sulla ole hengessä sitä janoa, halua hengen asioihin. You wonder why the things of this world become so appetizing to you. Sä mietit, että miksi tämän maailman asiat niin kiinnostaa sua. It is a function of Makvela. Se on Makvelan luolan vaikutus. Where are you? Where have you been? Eli missä sä oot ja missä sä oot ollut? To cry to God tonight and say, no more Makvela, no more. No, huudan Jumalan puolesta, että Jumala ei enää Makvela, ei enää. Come on. Even if it was bought by a precious price. Vaikka se ostettiin suurella hinnalla. Abraham paid expensively for Makvela. Very expensive cave. Siitä maksettiin suuri summa siitä luolasta. Abraham maksoi. Adullam is free of charge, friends. But you need the passion, you need the fervor to go there. Mutta Abrahamilla valitaan sydämen intoihin, ilmanen. Begin to pray. There is something here tonight. Älä rukoilla, täällä on tänä iltana. Determined to get us out of Makvela by all means, by all means.
päätätte kaikella, mitä sä pääset ulos ja tuut ulos Macfelasta. Stefano, lift up your voice and pray prayer. This is not the time to meditate. Everywhere you are, any country where you are joining from, this is a matter tonight. We need to settle this matter. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. There is more. There is more. Vielä on lisää. Please, just take tonight seriously. I'm begging you. Mä vetoan, että ota tämä ilta vakavasti. Because God is going to shift us by all means. Sillä Jumala aikoo tehdä siirrostyön kaikin keinoin. In the spirit, I perceive some people are running two caves at the same time. Hengissä mä havaitsen, että jotkut henkilöt juoksee niin kuin kahteen luolaan samaan aikaan. In the afternoon, you are in Adullam. In the night, you are in Macphila. You are a dead person. Iltapäivällä sä oot Macphelassa ja illalla sä oot sitten Adullamissa. Sä oot kuollut henkilö. Because you don't know that death is very powerful. Koska sä et ymmärrä, että kuolema on tosi voimakas. If you are a living person and you tie yourself with a dead body, it's just a matter of time. The same maggot will eat up you that you are alive. Jos sä oot niin kuin elävä henkilö ja sä sidot itsesi kuolleeseen henkilöön, niin on vaan ajan kysymys, milloin madot alkaa syödä suakin elävältä. This matter is either you are in Macphila or you are in Adullam. Eli kysymys on siitä, että ootko sä joko Macphelassa tai sitten Adullamissa. There is no bridge connecting the two. No. Näiden kahden välille ei ole rakennettu siltaa. Do you know, Jesus? There is a prayer point that is peculiar of Adullam. Tiedätkö, että Adullamille on tietty, määritetty niin kuin semmoinen rukousaihe? What was the prayer point? We have read it earlier. That's Psalm 71, when David was saying, now also, verse 18, when I am old and grey-headed, O God, forsake me not, until I have showed thy strength unto this generation and the power to everyone that is to come. That is the kind of prayer you find in Adullam. Adullamissa on rukouspointti, rukousaihe. Se oli, mikä me aiemmin luettiin psalmissa 71 ja 18. Ja se sanoi täällä, että nyt myös, kun minä olen vanha ja harmaapäinen, Jumala, älä unohda minua ennen kuin minä olen näyttänyt sinun voimasi tälle sukupolvelle ja sinun voimasi kaikille, jotka tulevat vielä. In Adullam, there is a compelling desire to demonstrate power, to show power to the next generation. Adullamin luolossa on kyltymätön rukouspointti näyttää hengenvoima, Jumalan voima seuraavalle sukupolvelle. Why is Jesus Christ a commander in Adullam? Because he said, behold, I give unto you power. Is that not correct? Miksi Jeesus Kristus on Adullamin luolan komentaja? Koska hän sanoi, että katso, minä annan teille voiman.
He told them, go and wait in Jerusalem until you are endued. He said, go to Adullam until you are endued with what? With power. That is what happens in Adullam. Eikö hän sanonut, että menkää Jerusalemin, kunnes teidät voidellaan. Menkää siis Adullamiin, kunnes teidät voidellaan voimalla korkeudessa. He told them that ye shall receive power after the Holy Ghost has come on you. Te saatte voiman sen jälkeen, kun Pyhä Henki tulee päälle. Niin, What we breathe in Adullam is power. Mitä me hengitämme Adullamissa on voimaa. I tell you, our aroma, our body odor is power. Meidän niin kuin luontainen aromi, kehon haju on voima. So are you surprised that Peter's shadow is casting out devils? Eli ihmetyttääkö sinua sitten jotenkin, että Pietarin varjo ajaa ulos pahoja henkiä? It is a function of the cave he came out from, Jesus. Se on vaan sen luolan vaikutusta, mistä hän tuli ulos. Now, what is the prayer request in Macphila? Mutta mikä on Macphelan rukousaihe? I just put it to you. Just imagine, what is the prayer request in Macphila? Eli mä niin kuin kysyn nyt sulle, että kuvittelepa, mikä on Macphelan rukousaihe? Jesus. You need to pray. You need to pray. Say, God, my life will not be a mockery. Sun pitää rukoilla ja just sanoa Jumala, että hei, että mun elämästä ei tule tämmöinen pilkan kohde. Imagine that you are a Macphila and you are crying, oh God, that I may show a generation your power. They say, you are not dead. Jos sä mietit, että sä olisit tämmöinen kummallinen ilta Macbethassa ja siellä huutasit Jumala, että näytä sun voima tälle sukupolvelle, niin siellä se ihmis kysyy, niin kun näkee kuka tahansa, kysyy, että mitä ihmettä, että eikö sä ole vaan kuollut vaan? In fact, in Macphila, you are not permitted to pray because dead people don't pray. So what will they do? They will increase the formaldehyde, the formalin. They say, no, this dead body is not. He's still talking. Let us increase the dose so that he can die well and we can embalm the thing. Prayer is not permitted in Macphila. Macphilassa itse asiassa rukous ei ole hyväksytty, koska ei kuole ihmisen rukoille. Että kun näkee, että siellä on jotain elämää, niin mitä näitä että lisätäänpä tähän käärimiseen tarvittavia näitä aineita, että se siinä varmaan tuupertuu sitten, niin me sitten voidaan haudata se kunnolla. You know what? As I'm speaking now, a miracle is taking place. Jesus. Tiedätkö, että nyt kun minä puhun tässä, niin ihme on tapahtumassa. I saw in the spirit, somebody has just been resurrected from Macphila. It is a resurrection because that was where you were in Jesus. Mä näen, että hengessä, että joku on niin kuin ylös nousut, koska sä olit Macphelassa. I saw you come out of the grave and you are screaming, where is Adullam? I am going there, I am going there. So you have woken up. Sä oot niinku noussut takas henkiä, sä oot noussut siellä haudassa ja sä niinku huudat oikein, että missä on Adullam, mä haluan mennä sinne. Something is happening in the spirit. Please take this time seriously. Jotain tapahtuu hengessä. Ota niinku varsinkin asiat vakavasti. Now when you get to Adullam, you will begin to see that your cry will change. Mutta kun sä pääset Adullamissa, sä huomaat, että sun huuto muuttuu. Because if you see David's men demonstrating power, it is because that was their breath in Adullam. Koska kun sä näet Daavidin miehet, jotka näytti esille voimaa, niin mitä se on? Se on mitä he on hengittäneet siellä Adullamissa. We're going to pray. One more prayer. Ja rukoillaan vielä nyt yksi rukousaihe. For those of you who are still lying in the Macphila. Teille, jotka vielä makaatte Macphelassa. You are still enjoying the gift of your forefathers. Saadit vielä esi lahjasta sinulle. Because you don't want discomfort. Koska sä et halua sitä epämukavuutta. You don't want to labor. Or you don't want to relocate to some different place that your parents didn't go. Yes. Tai et halua muuttaa pois sieltä paikasta, missä sun vanhemmat on käyneet. You want to rest in peace and in pieces. Jesus. Sä haluat levätä rauhassa ja palasina. The Holy Ghost, I get up now. I get up. Raise me up. Sano nyt Pyhä Henki, että Jumala, mä nousen pois. Minulla on Pyhä Henki, auta mua nousemaan pois. I run to a cave where my life will make sense. Mä juoksen kuolaan, missä elämä ollaan merkitys. Please unmute yourself and pray prayers. This is serious.
Ota myky. I get up, Holy Ghost, I get up. Holy Ghost, I get on for Maxfield. Maxfield will not let him. Jesus, get up. I refuse to be buried. I refuse to be buried. Since if it until I have shown the generation your power, until I have shown the generation your power, I am determined to live in Aduna. I'm determined to take on the discomfort. I am determined. I will rise. I will rise, Holy Ghost. I will rise, Holy Ghost. Help me, help me, help me. Enough of excuse making. Enough of excuse making. There is something tonight. Kaluba payemente. I will pray. I will rise. I will pray. Jesus. Something is happening, friends. Something is happening. Take the hour seriously. The glory. Gentina. I will no longer rest in peace. I will no longer rest in peace. I will rise up and take up the challenge. I am running to the city of discomfort. I am running to the cave of discomfort. I am running to the cave of disquiet. Until there is have mercy. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. One other prayer request. It's possible I may call one or two people to lead prayer, but let's see how the wind blows. Meillä yksi tähän rukousaihe, mutta katsotaan, että pyydänkö yhtä tai kahta henkilöä ohjaamaan rukossa, mutta katsotaan, miten tuuli puhaltaa. Do you know, if you remain in the cave of Machpelah, rather, you cannot exercise authority and power there. Jos sä jäät Machpelan luolaan, sä et voi harjoittaa voimaa ja auktoriteettia siellä. Because the policy of Machpelah is to keep the dead dead. Koska Machpelan politiikkaperiaate on, että kuolleet pysyy kuolleina. And so, if you are in cave Machpelah and you want to be exhibiting the characteristics of Adullam, you know what will happen to you?
Jos sä oot Makfelassa, sä yrität ja haluat harjoittaa Adullamin periaatteita toimintakaavoja, niin tiedätkö mitä sulle tapahtuu? You begin to receive messages like, I feel sorry for you. Sä alat saamaan viestejä, että no, mä oon pahoillani sun puolesta. You begin to receive message that you will soon burn out. Sä alat saada viestejä, että hei, että mä pelkään, että sä kohta palat loppuun. The Abraham, the Isaac, and the Jacob and their wife, we begin to tell you that, look, this thing you are trying to do, we tried it. We tried it for 70 years. It did not work. Alat saamaan viestejä, justiinsa, jossa sanotaan, että hei, että me yritettiin 70 vuotta, mitä sä nyt yritit näitä juttuja, ei se vaan toiminut. Thank you, Emmanuel. Fila is a place of money. Adullam is a place of triumph and victory. Makfelan luontaisena tunnistamisen asioina on, että siellä on murehtimisen surun ääni, mutta Adullamin tunnistaa sitä luonnehtii voiton ja riemuvoiton äänet. I want you to understand that what is happening tonight is an initiation. See, after the prayer has ended, the Holy Ghost will still be taking care of this matter in some people's mind. Että ymmärretään tässä, että tämä on tämä asian aloitus sillä lailla, että liikkeelle pano, että näiden rukousten jälkeen Jumala pyhänkin alkaa käsitellä ja muokata tiettyjä yksilöiden elämää. The Holy Ghost will be giving you your own personal Bible study as it pertains to your life. The difference between Makfila and Adullam. Pyhänkin tulee antamaan sulle semmoisen henkilökohtaisen opetuksen siitä, että Adullamin luolasta ja taas sitten Makfelasta. And so when you want to rise up in Makfila, they will tell you, you can't do that. No, you can't do that. Be careful. You are becoming too arrogant. Why? Because the policy of Makfila is to keep the dead dead. Makfelan luolassa, niin kun sä alkaisit nousemaan ylös, niin siellä että ei, että mitä sä teet. Että ei tuo nyt oikein, että sä oot vaan ylimiehellinen ja ei tommonen ei ole nyt hyvä, ei tänä aikana tämmöistä kannata tai pidettä tuo menee yli. Miksi? Koska siellä periaate on pitää kuolleet kuolleena. Thank God we have a great commander. Kiitos Herralle, että meillä on suuri komentaja. Do you know when people came from Makfila to look for Jesus, they thought he was also in Makfila. Tiedätkö, että kun ihmiset tuli Makfelasta etsimään Jeesuksen, niin he luuli, että Jeesus olisi ollut myös Makfelassa. The angel asked, why seek ye? Why seek ye the living among the dead? Enkeli kysyi, että miksi te etsitte elävää kuolleiden joukosta? He is not here. He is risen. He is not here. Hän ei ole täällä, hän on ylösnoussut, hän ei ole täällä. Friends, where are you? Eli ystävä, missä sä olet? If they are looking for you now, where will they find you in the spirit? Jos he etsii nyt sinua, niin missä he hengessä löytää sinut? The great commander of the Christian faith is not in Makfila, friends. Kristinuskon suuri komentaja ei ole ystäväni siellä Makfelassa. It doesn't matter what Abraham started. Jesus came to cancel that. Ei väliä, mitä Abraham justiinsa aloitti. Jeesus tuli tuon kumoamaan sen. Why seek ye the living among the dead? Miksi etsitte elävää kuolleiden joukosta? Because a greater than Abraham has come to us. Koska suurempi kuin Abraham on tullut meidän luoksemme. Before Abraham was, I am. Hän sanoi, että ennen kuin Abraham on, minä olen. He is the minister of the New Testament, friends. Hän on Uuden testamentin esille ja palvelija. He came to give us resurrection. Hän tuli antamaan meille kuolleesta nouseminen. Have you risen from Makfila? Onko sä ylösnoussut Makfelasta? Can they still find you there? Vai löytääkö sut yhä edelleen sieltä? Can they bring spices, anointment to anoint your dead body there? Tuoko he suitsukeita, mausteita ja just se kääriliinoja, että he tekee sen näin sinun kuolleelle ruumille? Friends, I choose to be in Adullam. Ystävät, minä itse päätän olla Adullamissa. You have to make a choice. You just have to make a choice. Ja sinun itsesi täytyy tehdä myös valinta. It may be discomforting, but it is a place where resurrection is guaranteed. Adullam voi olla epämukava, mutta se on paikka, missä ylösnousemus on. We sing of the triumph of Jesus over the grave. Siellä nähdään Jeesuksen voitto haudan yli. It is a testament of a new Adullam. Se on uuden Adullamin luolan todistus. But it is forbidden that the Holy One should see corruption. Sillä on kielletty, että Jumalan pyhä näkisi korruption. There are things Adullam forbids. Eli on asioita, mitä Adullamin luola kieltää. You cannot live in corruption because it does not exist in Adullam.
Sä et voi elää korruptiossa, koska sellaista asiaa ei ole olemassa Adullamissa. But I tell you, Macphila has corruption in abundance. Mutta sen voin taata, että Macphelassa löytyy korruptiota aivan ylenpalttisesti. So have you heard something like nobody can be perfect? Have you heard that before? Oletko kuullut semmoista asiaa, että hei, kukaan ei voi olla täydellinen? Oletko kuullut aiemmin? We are not perfect, we are all sinners. Have you heard that before? Oletko kuullut semmoista, että me ei ole täydellisiä, me ollaan vaan kaikki syntisiä? Even inside the church, have you heard that before? Oletko kuullut sen jopa seurakunnassa? That is the policy of Macphila. Se on Macphelan periaate. When you come to Adullam, Mutta Adullammin kun tulet, there is something you will hear. kuule siellä jotain. As many of us that are perfect. Moni meistä on täydellinen. Are you hearing it? There is a theology in Adullam. Eli Adullammilla on jossain myös. Help me. Pray. We are going to pray tonight. Just pray as the Holy Ghost, as the understanding God gives to you. Nyt me rukoillaan tänä iltaan vielä. Rukoile sen mukaan, ymmärryksen mukaan, mitä Pyhänkin antaa sinulle. You must rise. You must rise. Sun täytyy nousta. Now, you see, when you rise out of Adullam, power will follow you. Kato, kun sä nouset Adullamista, niin voima seuraa sinua. Adullam is like a nuclear reactor that generates power. Adullam on vähän niin kuin ydinreaktori, joka generoi voimaa. Let me tell you, Adullam is a place the angels are aware of. Ja mä pystyn kertomaan sulle, että Adullam on paikka, minkä enkelit tuntee. But Macphila is a place human beings are aware of. They are two different things. Mutta Macphela taas on paikka, jonka ihmiset tuntee. Eli He said, we have come to Mount Zion, to the innumerable company of angels. Raamattu, että me olemme tulleet Sionin lukemattomien enkelien luokse. When you come to Adullam, the cave, the stone is rolled away by angels. Kun sä tulet Adullamiin, niin enkelit on vierittäneet pois kiven. Where are you? Eli missä sä olet? Have you encountered angelic ministration in your life? Onko se kohtanut enkelien palvelutehtävän sun elämässäsi? Do you know that they are ministry spirit to those who are heirs of salvation? Heidät on lähetetty palvelemaan niitä, jotka ovat pelastuksen perillisiä. Do you know angels don't go to Macphila? Mutta tiedätkö, että nämä enkelit ei mene Macphelaan? Because it is not written in the Bible that angels are ministering spirit to the dead. There's something like that. Koska Raamatussa ei ole kirjoitettu, että enkelit on kuolleiden palvelijoita. Ei siellä ole mitään sellaista. Let us pray. Just open your mouth and pray. Just pray in the spirit. I don't know what to say. But let your soul groan. Let your spirit man groan in prayer. Groan until you get a full grasp of this mystery. Karamassa diantara kordossa diantara niin kautta riposo rodossa ja pahassa dikata The wind is blowing. Let the bones begin to join to the bones. Anyone who has been in Macphila, let the bones start joining to bones. Let the bones, like the prophecy of Ezekiel, let the bones begin to join together. Let the army rising to take up their place. No more Macphila in this nation, in this continent, in this world. No more.
Hora parakata tatarana na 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 sa. Yesa hora dianta. Tiesa markes. Yertarara sakaso hora dororororora sa. Gorororom dara sadianta kase. Tiesa lakasenta. Yes, kasada kasada di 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 di. Yarada. Burunda da kasada da karasa. We delete every Rikante theology kosa of dia Macphila kahala from kaseda. our minds. My God, the spirit of the grave, the power of the grave. Atitatatatatabarikakaya, Sika, Elololoboros, Rentetekrekekaya, Sahara kadedele masante dikala. Reketeleteke, Ordiere Mekoropakalabarokakaya, sadara para Eziketopalaporopakalaya, kamana na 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 kasada da Atitatudabarakalehe, kata Aratahi, karabasate dinta. Zein, Urudwesa Ensonzontonohi, sabri Intineneneneneneneke, karmadante didikante Izarekekaya, didikamana na na salala Isususurubakarabakala, kasada dianta Mamamamamamamamaya, Eniodora Entunenenenenekekekere, casate di Entinendekra, carmesa di casa Antedadabale. dienta nienta casa dienta. In Jesus' name we have prayed. In Jesus' name we Oh, have prayed. Something is happening. Emmanuel, let us read Psalms 49. Something is happening. That is we want to conduct some deliverance. Psalm 49, verse 15. Something is happening. He said, but God will redeem my soul from the power of the grave, for he shall receive me. Thank you. Do you see that? Macphila has power. Ja Jumala tulee lunastamaan minun sieluni haudan voimassa, sillä hän vastaanottaa minut. Eli Macphelalla on voimaa. Macphila has transgenerational power. Macphelassa on sukupolvia ylittävää voimaa. Patriarch Jacob began to list the power of Macphila. Patriarch Jakob alkoi maistamaan Macphelan voimaa. He was telling his own children, Macphila swallowed Abraham, Sarah, Isaac, Rebecca. He said, me too. I submitted Leah there. Jesus. Hän kertoi, kun alkoi listaamaan, mitä voiman Macphela oli harjoittanut, että siellä on Abraham ja Saara ja Iisak ja Rebekka ja sitten myös nyt Lean harjoitus siinä. Did Abraham write a will when he was about to die and say, bury all my grandchildren here? Kun Abraham kuoli, niin kirjoittiko hän tahtonsa ylhäälle, että joo, että haluatkaa mun kaikki lapsenlapset tänne. But for some reason, Macphila started pulling people there. Mutta jossain syystä Macphela alkoi vetää ihmisiä sinne. You wonder why you are acting like your parent? Mietitkö nyt, että miksi toimit samalla lailla kuin sinun vanhemmasi? You wonder why you have the same mentality like your father? Että sulla on sama mentaliteetti kuin sinun isäläsi. There is a power causing it. Takana on voima, joka aiheuttaa sen. You need redemption, I tell you. Elikkä sä tarvit lunastustehtävän mission. That is what the Holy Ghost wants to deliver us from tonight. Eli se on, mistä Pyhä Henki haluaa vapauttaa meidät tänä iltana. Transgeneration repetitive sequence. Sukupolvet ylittävä toistuva kaava. Organized, orchestrated, determined by Macphila. Macphelan vaikuttamat ja toteuttamat. Demonic patterns. Demonisia kaavoja. It may be, it comes to steal, it comes to kill, it comes to destroy. Siis se asia tulee parastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Any area of our life. Mitä tahansa elämämme osa-aluetta. That Macphila has been exercising its power, the power of the grave. Jossa Macphela on harjoittanut voimaansa haudan voimaa. There is redemption in Adullam, I'm telling you. Adullamilla taas on lunastus. There must be a change. There must be a change. Eli täytyy tapahtua muutos. We can no longer be seeking the living among them. Me ei voida enää etsiä elävää kuolleiden joukosta. Because in Adullam, death is forbidden. Koska Adullamissa kuolema on kielletty. Even if death threatens David, some Adullamite, like Abishai, will kill the death before the death kills them. Vaikka kuolema uhkaasi Daavidia, niin jotkut adullamilaiset, vaikka niin kuin Abishai, tappaa sen kuoleman. Because the sentence of life is on everybody in Adullam. Sillä elämän semmoinen määrittäminen on kaikilla niillä, jotka on Adullamissa. And anything they touch must live anything. Ja kaikki, mitä he koskee, sen täytyy elää. Look at every aspect of your life. Katso elämäsi kaikkia osa-alueita. Is there any sentence of death? Onko siellä missään kuoleman semmoinen
semmoista määräystä. Earthwise, spiritually, financially, anything that constitutes you. Is there any sign of death anywhere? Onko se hengellisesti, fyysisesti, terveydellisesti, taloudellisesti, onko missään semmoinen kuoleman tuomio, kuoleman lausuma? The cry in Psalms 49, but God will redeem my soul from the power of the grave. Ja siinä sanottu, mutta Jumala lunastaa minun sieluni haudan voimasta. God shall redeem. Shall redeem. There is redemption tonight. Jumala lunastaa. Tänä iltana on lunastus. I want this to enter into your subconscious. Että I want this to enter into your mind. uppoaa sinun alitajuntasi, sun mieleesi. It should be registered permanently there. Sen pitäisi rekisteröityä sinne pysyvästi. That Adullam calls for certain expression. Että Adullam kutsuu tietynlaiseen ulosantiin. It is the expression of life. Adullam elämän ulosantiin. That is why you must not agree to the doctor's report. Siksi sinun ei tule mukautua hyväksyä sitä lääkärien lausumaa sinun puolestasi. Because the negative report is from Macphila. There is a report from Adullam. Sillä se negatiivinen lausuma sinun ylles on Macphelasta, mutta on elämäsi yllä lausuma, mikä on Adullamista. Somebody is asking, where can we find? Because the Bible says by two immutable things, it is impossible for God to lie. Joku kysyy tässä, että no mistä tämä nähdään Raamatusta, koska kahdella vankkumattomalla asialla Jumala ei voi valehdella. Why do you think the redemption from the grave is a possibility if it's only mentioned once in the Bible? Miksi uskoa, että lunastus haudan voimasta on mahdollista, jos on mainittu vain kerran Raamatussa? May help us read Hosea chapter 13 verse 14 in answer to the question of that person. Vastauksena tämän henkilön kysymykseen luetaan Hoseasta luvusta 13. After that, we will launch into prayers. Sen jälkeen mennään rukoukseen. There will be redemption tonight. Tänä iltana tapahtuu lunastus. Hosea 13 verse 14. Hosea 13. Verse 14. I will ransom them from the power of the grave. I will redeem them from death. O death, I will be thy plague. O grave, I will be the destruction. Repentance shall be hid from my eyes. Thank you. Minä lunastan sinut kuoleman haudan voimalta, minä lunastan sinut kuolemalta. Oi kuolema, minä olen sinun kauhusi, oi hauta, minä olen sinun tuhosi. Parannuksen teo on piilossa minun silmistä. Now here you see the confirmation. Tässä näet siis vahvistuksen. Do you realize that the Holy Ghost repeated it again? The power of the grave. Näetkö, että Pyhä Henki toisti tämän uudelleen Raamatussa, eli haudan voima. Macphila has power. I'm telling you this. Eli kerran ihan niin kuin totta, puhua justiinsa, niin Macphelalla on siis voimaa. When Jesus was to send out his own battalions, he said, I give you power over all the powers of the enemy. Jeesus sanoi, että minä annan teille voiman kaiken vihollisen voiman yli. You wonder why people keep on going to a particular church, to a particular ministry, even though their life don't change. It is because there is a power that keeps them there. Mietit ihmiset, että miksi jotkut ihmiset menee johonkin seurakuntaan, kirkkoon tai palveluun tämmöiseen tehtävään, vaikka heidän elämänsä ei muutu, koska Macphelalla on voimaa. They know they are not experiencing Jesus. They know there is no transformation in their life, but they are okay with where they are. He tietää, että heidän elämänsä ei muutu. He tietää, että Jeesus ei ole siellä ja toimi, mutta se on ok sen kanssa. He silti menee siellä, koska siellä on se Macphelan voima. That is the manifestation of the power of Macphila. Eli se on Macphelan voiman ilmentymä. But do you know we have a commission? Mutta tiedätkö, että meillä on tehtävä to turn them from the power of Satan unto God. Kääntää heidät saatanan voimasta Jumalan puoleen. And here we represent that mandate. Ja me tänään justiinsa edustamme tätä tehtävää, mandaattia. First, to open our eyes. Silmät. To open our eyes. Avataksemme meidän silmät. That is what was written in Acts 26. Tämä on kirjoitettu apostolien-tekojen 20. It was a mandate given to all, given to us. Se oli käsky annettu Paavalille, joka piti antaa meille. God is opening our eyes tonight. Jumala on avannut meidän silmämme tänä iltana. That there is a power of the grave we need to purchase a redemption. Että on semmoinen haudan voima,
joka meillä pitää voittaa. God said he will ransom, he will pay the price. Jumala sanoi, että se maksaa sen vaivan. Of course, he has done it with his blood. Totta kai hän on itse tehnyt sen verellään. Because Macphila was bought with a price. Macphila ostettiin hinnasta. Tonight, we are going to pray for our own redemption. Tänä iltana me rukoillaan meidän omaan lunastuksen. And I want you to pray for yourself and pray for as many family members you think. Mä haluan, että rukoilet itsesi puolesta, niin monen perheeseen puolesta, jotka vaan tulee mieleen. You have siblings, you have parents, you have uncles, aunties, in-laws, outlaws, whatever they are. And you know that the power of the grave is still overwhelming their life. Sulla on vanhempia, sulla on sisaruksia, sulla on tätä ja setiä ja muita sukulaisia. Ja sä tiedät, että tämä niin kuin haudan voima edelleen hallitsee heidän elämänsä. Maybe some of them have contemplated suicide. Maybe some of them are attempting to kill themselves. Maybe some of them, whatever, what you are experiencing, what you are hearing, what you are seeing is the activities of Macphila, the power of the grave. Ehkä joku on yrittänyt ottaa hengen itseltään, itsemurhaa, ja on erilaisia ongelmia ja muita. Ja ne kaikki on niin kuin oireita tästä Macphilan haudan voimasta. Many of them you have tried to preach to. They say, oh, forget what you are saying. I don't care about any Jesus. If I don't believe in anything, you know what that is? That is the power of Macphila. Because the Bible says if you don't believe in Christ, you don't have eternal life. Olet yrittänyt kertoa ehkä Jeesuksesta monelle näistä läheisistä ja niin kuin sit he vastaavat, että en mä tarvitse mitään Jeesusta, ei tuo ole niin kuin juttu. He ovat siellä niin kuin Macphilan voiman alaisuudessa. It is written that if you have Christ, you have life. If you don't have Christ, you have no life. Jos sinulla on Kristus, sinulla on elämä, mutta jos sinulla ei ole Kristusta, sinulla ei ole mitään elämää. Jesus said, I am the way, the truth, and life. Jeesus sanoi, että minä olen tietotus ja elämä. Satan comes to steal, to kill, and destroy. Saatana tulee varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. The governor of Macphila is the devil himself. Macphilan komentaja on vihollinen itse. The king of Adullam is Christ. Mutta Adullamin luolan kuningas on Kristus. We are going to pray for redemption. Me rukoillaan pelastusta, lunastusta. And redemption must begin with us. Se täytyy alkaa meistä. And I want you to open your mouth and pray. Haluan, että avat suusi ja rukoilet. For it is written, I will ransom thee from the power of the grave. Koska on kirjoitettu, että minä lunastan sinut haudan voimasta. God shall redeem us from the power of the grave. Jumala lunastaa meidät siitä haudan voimasta. Anything that has killed your joy. Mikä tahansa on tappanut sinun ilosi. Anything that has killed your liberty in Christ. Mikä on tappanut sinun vapautesi Kristuksessa. Anything that has made you a shadow of yourself. Mikä on tehnyt sinusta itsesi varjokuvan. Tonight is your time to proclaim your liberty. Tänä iltana on aika julistaa sinun vapauttasi. Because there is a principle in Adullam. Adullamissa on periaate. It is the principle of life and abundant life. Se on yltäkylläisen elämän periaate. Any part of your body that has died. Mikä vaan osa kehostasi, joka on kuollut. You have the purchasing power to ransom that part. Sinulle on ostettu se voima For we shall live, we shall not die, to declare the glory of God. Me emme kuole, vaan elämme ja julistamme Jumalan tekoja. Are you ready? Oletko valmis? Are you ready to pray? Emmanuel, are you still available? Just lead us in one prayer request. After that, Johanni, you will pray for the people. There's going to be a ransom tonight, telling you the truth. Emmanuel rukoilee aluksi, sitten Juhani rukoilee seuraavaksi. Let us begin to pray. Yes, Emmanuel, go ahead. Let's begin to pray. And say, Father, for us in this case, redeem us from the power of death. Father, for us, as many, oh God, who are represented, who their current experiences is death. Lord, begin to redeem us. Let there be the reality of the redemption of the cross in our life. Let it play out in our life. The Bible says, let the redeem of the Lord be so. I am redeemed. I am redeemed. Everything that constitutes death in my life. Lord, let your power open your mouth and cry. And Father, I experience my own return to me.
Oh my God. From the La carasenta di niendara di candeni niendarasa. Nienda masante di caparada da nina maredi di cande. Parade cote di andare da sede di andare da sede di arara di essere di camere di essere menante di camere di oro da sode di arare di essere sodo barata di caramade sande. Aminienta essa di corona nana andere di casadera di arare cote da carani di terra casa di aramana sala la pororoda di caraparara cati di andare esa li esa de casa di esa colosa di andare da cata da masa mediante la casa mediante la contienda la casa di mediante la contienda che tu ti attara si di andare di cateria ramanienda nina casa di andare di rasa la sole pagante di sampara di chiede parasa manicante di andare manacati di rada sole carmini niente la nema bala catala passe di niente rasa possa di andare nana cante di niente parco di rasa di conte di nana fiera rosa la parada catacatara mascianta salaka di dienda nema rasa di la cate di anda sala cate di banana cate di rosa fiera rasa para mara catata. You see, before I hand over, we will cry one more time. We'll cry one more time. When God wanted to make this dead earth, that this earth that was dead, without form, without void, what happened? The Spirit of God began to brood upon the surface of the earth. And God said, let there be light. And as soon as light penetrated, there was all kinds of possibilities. God began to recreate. God, by the instrumentality of the Spirit, he said, let there be light. He said, Son of man, prophesy upon these bones. And Ezekiel prophesied, and bones began to join, bone to his bone, bone to his bone, bone to his bone. Brethren, there is a possibility for us to utter our voice, and the Holy Ghost will enter into our life. It might be that thing has been dead from generations past, and in families there is no fruitfulness because a death has been pronounced. In this place, God has empowered us in this cave, and we will utter our voice. The Bible said that a time is coming, those who are in the grave, they will hear the voice of the Son of Man. It is voice that causes resurrection. He said they will hear the voice of the Son of Man, and they will resurrect. We will utter our voice in this place, and your voice will resurrect anything that has died in your lineage. There is somebody in this place, in your lineage, at a particular point in time, a voice was uttered, and since that is that time, there is nothing like prosperity, material prosperity. It ended when that person uttered a voice. Tonight, God, oh Masperiatai, you will utter your voice. You will sound the trumpet. You will utter that voice, and that deadness will end. It will turn to life. It will turn to life. He said the voice of the Son of Man. So tonight we will prophesy. Anything that you can identify that is dead,
In Adulam there is life. Yeah. Anything that you identify that is dead, you will say, Father, I prophesy life into this situation, and the Spirit of God will enter into it. And I'm telling you, tonight the life will enter. Let's begin to prophesy. Say, Prophesy. Father, I look into every dead thing that has been stuck there. I command life. I command life. I command life. I command life. Holy Lo Ghost, let sariel it da die. dienta da dies ardes adienta mara salakante andere dies lordo I command life. hermosa asarienta rakante diena mata asarienta rakante dienta rakatera dieta dieta de pasa dienta andere dienta la casa de manada vera Parada sariel da re sarienta mana mana kada kada mana kada da dienta masante de parada mana lingna mala kada de parasa di kande desa parcalo di pasa di errore de kade di dienta loco kada para capendo poco gene ni kande di kande ya pareda do sora tara kane masa dienta Singante di kande peranienta intervenienta da sante di errore sarienta sante di sante di cienta hermosa indinga kane masala na kare di sarianda rosa Holy anda di Ghost, dia na kande di Holy barra Ghost, sarianda di kara kara kadi dianta da kasi di Esta Holy barcara sedianta, icamante, icamante de paciente de dianta, de carno de dianta, de casa de carga de cate de dianta, sedianta, de cate de Icaramaracate de cate por pasa de dianta, Lord God, de diara la casa de caramasa de tierra da casa de la casa de barmanina, andare da cate de masa, de caramane gande, diesta, da caramane cate Carosa da parracata tatacame, caramarienta la catienta rasa, edoridiesa la canta dienta, tatacala casonte di dienta ramanienta ramason di dienta no. La passe carrapada catacamena de cate di dienta, l'ermoso dienta basta caramasante di dienta, In Jesus' mighty name we are praying. Amen. Hand over. Friends, we are building momentum. Something is changing in the spirit, I tell you. Ystävät, me rakennamme momentumen liikettä tässä, jotain tapahtuu hengessä. Do you know when Lazarus died and was buried, it was in Machpelah? And I have one thing that I have translated. Tiedätkö, että kun Lazarus kuoli, se oli Makvela. When we prayed at the end part of Emmanuel's prayer, I saw there was a witch which was saying that, why are you doing this? And we returned the curse of death back to the witch, and the witch started to scream and to cry out. That is the power. Ja näin sitten tässä rukouksessa, Emmanuelin rukouksen lopussa, noidan, joka sanoi, että miksi te teette näin. Ja me tässä rukouksessa palautettiin se kuoleman sanat, mikä oli laitettu, niin takaisin sille noidalle. Se noita alkoi huutamaan ja kirkumaan. I want you to understand that there is power here tonight. Haluan ymmärtää, että ymmärrätte, että täällä on voimaa tänä iltana. Some of you will get signs. You will get signs. Don't worry. Osa teistä tulee näihin saamaan merkkejä. You may receive phone call, text message while you disturbing whatever. Don't worry. You are changing the dynamics. Joku saa tehdä tekstiviestillä vaikka saatte, miksi teette näin, miksi häiritsette jotain. Niistä ei pidä välittää, vaan nyt dynamiikka nimenomaan muuttuu. Because we are praying from our hearts. Rukoilemme sydämestämme. You know, at the beginning we say, Lord, help us to pray. Is he helping us? Aiemmin sanoin, Jussi halusi, että Herra auta meitä rukoilemaan. No eikö hän autakin nimenomaan meitä? Help us to pray the will of God. Auta meitä rukoilemaan Jumalan tahto. If this prayer is the will of God, there's going to be answer. There's going to be answer. Jos rukous nimenomaan, niin näin onkin Jumalan tahto, niin nimenomaan tästä tulee sitten vastauksia. You know, we were trying to tell us when Lazarus died prematurely. Ja sitten mitä mainitsin aiemmin, kun Lazarus kuoli ennenaikaisesti. His death was not for Machpelah to rejoice. Se ei ollut ilo Makfelalle.
It was for the glory of God. Mutta se olikin Jumalan kirkkaudeksi. But quickly, Macphila swallowed him. Mutta tosi nopeasti Macphela nielaisi Lasaruksen. But the commander of Adullam went there. Mutta Adullamin komentaja menikin sinne. And he said, Lazarus, where are you? Come out, come out, come out. Hän sanoi, että Lasarus, missä olet? Tule ulos, tule ulos, tule ulos. Do you know when that happened? Tiedätkö mitä, kun se tapahtui? Certain officers, Jotkun virkamiehet, Macphila's officers, Macphelan virkamiehet, certain Pharisees, eräät fariseukset, they began to consider to kill Lazarus. suunnitella kuinka tappaa Lasarus. You know, we said it earlier. Me sanottiin se aiemmin. Because the policy of Macphila is to keep the dead dead. Koska Macphelan periaate on pitää kuolleet kuolleena. And there are bishops of Macphila. Ja Macphelassa on piispoja. There are priests and apostles of Macphila. Macphelan pappeja ja apostoleja. You go there with one withered hand. After 2 days, the two hands are withered. Sinne yhden surkastuneen tai kovettuneen, jumiin jääneen, samaan kohtaan jääneen käden kanssa ja sitten muutaman päivän päässä sulla onkin toinen. Before you enter the church, you still have a little bit of your conscience that fears God. After 2 or 3 weeks in the church, you don't fear God at all anymore. Me seurakuntaa ja sulla on sitä omaa tuntoa vielä jonkun pikkusen jäljellä vielä, että omaa tunto puhuu ja kolkuttaa. Ja sä menet sinne parin viikon päästä sun omaa tunto ei kolkuta enää mistään. The minister of Macphila has breathed on you. Sillä se Macphelan palvelija, työntekijä on hengittänyt sitä kuolemaa sinun päällesi. The Bible says, awake from the dead, Christ shall give you life. Raamattu sanoo, että herää kuolesta ja Kristus antaa sinulle valoa. Awake thou that sleepest. Herää sinä, joka nukut. You know, the Pharisees, the principal officers, the gatekeepers of Macphila were determined to send Lazarus. Että nämä fariseukset, nämä Macphelan päätoimijat, toimijat siellä, periaatteessa siellä työntekijät siellä, niin päätti, että he lähettää Lasaruksen takaisin hautaan. They don't care if Mary and Martha will cry. He ei välitä siitä, vaikka jos Maria ja Martta itkee. Can you imagine that? Because they are operating by the spirit that governs Macphila to keep the dead dead. Voisiko kuvitella nimenomaan, mutta syy on siinä, että ei operoi tämän Macphelan hengen vaikutusta, joka niin kuin haluaa pitää kuolleet kuolleena. Do you know when you go out and tell somebody about the transformation of your spiritual life and the person just look down on it, that person is a messenger from Macphila. Stop talking to that individual. Tai luuletko, että kun kerrot jollekin henkilölle muutoksesta sinun elämässä ja tämä henkilö katsoo alas sitä, tämä on Macphelan palvelijana, or the person says that I'm not sure if your transformation is genuine because of this one detail you told me there. I'm not comfortable because it might be hit my own conscience even there. Että se henkilö sanoo sitten, että hetkinen, mä en ole ihan varma, onko tuo sun muutos ihan aito ja oikea, koska mä en ole ihan tästä yhdessä yksityiskohdasta varma. Ja se yksityiskohta on semmoinen, mikä olisi koskenut tämän henkilön omaa tuntoa. There are many messengers of Macphila around. Ja Macphelassa on monia viestiviejiä. They are in your office, they are on the street, they are your neighbors, they are everywhere. He saattaa olla sun toimistossa, he saattaa tulla kalulla vastaan. He on niin kuin eri paikoissa, missä he toimii. Heillä on monessa paikassa. And their policy is to keep the dead dead. Ja heidän periaatteessa on pitää kuolleet kuolleena. Anywhere they see life, they are angry. They want to kill it. They want to take it away. Missä ikinä he näkee valoa elämää, he haluaa niin kuin tappaa se ja ottaa sen pois. And you don't know that they belong to Macphila because they say they are also members of a church. Ja sä et tiedä, että he on Macphelasta, koska he sanoo, että he on osa seurakuntaa. So today you need to start uncoupling your relationship. Eli tänä päivänä, nyt tässä illalla sun pitää alkaa suunnitella uudestaan sun ihmissuhteet. Any messenger of death around you, you have to start escaping from that person. Kuka tahansa kuoleman viestin vie ja sun lähettyville, sun pitää lähteä karkuun heitä, lähetä pois siitä luota. So in short, we are going to pray prayer for the church. Eli lyhyesti niin me ollaan seuraavaksi rukoilemaan rukouksia seurakunnan puolesta. And I want you to pray for the countries that you represent tonight. Ja haluan, että rukoilet sen maan tai maiden puolesta, jota tänä iltana niin kuin edustat niitä. We want to shut down Macphila ministry in the churches. Me haluamme sulkea kokonaan Macphila International, Macphilan niin kansainvälisen
Macfelan kirkkokunnan. If they refuse to be shut down, we will scatter the church here in this place of prayer. Jos he niin kuin kieltäytyy laittamasta niin kuin sulkemasta, niin me vaan niin kuin hajotamme koko juttuun ihan niin kuin täysin tänään rukouksessa. So that innocent people can have life. Jotta viattomat ihmiset voi kokea elämän. Because the Bible says Jesus had to rebuke the Pharisees because they are making people twice children of hell. Sillä Raamattu kertoo, että Jeesuksen täytyy nuhdella fariseuksia, sillä he tekivät ihmisistä 2 kertaa pahempia helvetin lapsia kuin he itse olivat. So they are killing people twice. They are killing them twice. Eli he tappaa niin kuin 2 vertoin pahemmin ihmisiä. To kill somebody is enough, but you kill and say, hey, no, he has not died sufficiently. Then you kill him again. Can you imagine that? Yeah, what kind of masochism kills the body and then the body is already dead and then does another things that would kill the body again? That is a crazy. Mietin semmoinen, että he että tappaa henkilön kerran ja se ei tarpeeksi tappaa henkilö uudestaan, että kuinka hullu pitää olla, että tappaa kirjaimellisesti henkilöä, siinä on pelkkä ruumis jäljessä ja vielä tekee niin paljon vahinkoa sille ruumille, että se kuolisi niin kuin toisen kerran. Sen täytyy olla aivan hullu. After killing, then they will give you nice perfume. Mutta sen jälkeen, kun on tappanut, hän antaa sulle kivan perfyymin hajusteen. And then because of the perfume, people are attracted to the place. Ja sen kivan perfyymin takia ihmiset on kiinnostuneita, se paikka on houkutteleva. Perfume of nice music. Mukavan musiikin perfyymi. Perfume of nice atmosphere, drama and lighting system. Mukavan ilmapiirin, esitysten ja noiden valaistusjärjestelmän parfyymi. Perfume of cake and coffee. Ja totta kai kakun ja kahvin perfyymi. And people keep on coming to Macphila. Ihmiset vaan tulee Macphelaan. And they begin to realize they're spiritually dead. They're spiritually dead. Hän alkaa ymmärtää, että he on hengellisesti kuolleita. And they come out, they cannot evangelize. They will tell you religion is of the heart. Christians. Ja kun se tulee ulos, niin he ei voi evankelioida. He kertoo sulle sitten, että hei, että kristillisyys on sydämen, se on henkilökohtaista. But those that belong to Adullam will say, for we are not ashamed of the gospel of Christ. It is the power. Ne, jotka tulee Adulle, me sanoo, että minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. So in short, now we are going to shut down the civilization of Macphila churches. Eli lyhyesti sanottuna me nytten suljemme tämän Macphelan seurakuntien toiminnan. No matter how gorgeous, gigantic, big cathedral they might be, we want to shut it down. Ei väliä, että kuinka suuria, kauniita, kirkkaita, ihmeellisiä katedraaleja ne onkaan, niin me suljemme ne. Because people have decided to make this place a gateway to hell. Sillä ihmiset on päättäneet tehdä, että nuo paikat on portti helvettiin. And my people love it so because of the perfume. Ja moni rakastaa niitä niin paljon, koska perfyymi siellä on niin mukava. People come to church and there is no more conviction of sin. They are comfortable. Even the pastor will fight you for standing for righteousness. Ja siellä nimenomaan, että siellä on ihmiset, niin kuin, ei justiinsa ole synnin tuntoa, synnin tuomitsemista, ja koska siellä on niin oikein mukavaa, jopa pastori taistelee sinua vastaan, jos sinä todella seisot vanhurskauden puolella. You begin to hear kind of testimony like, well, I don't fornicate or commit adultery again, but I watch pornography. God is delivering me small. Siellä sitten henkilö vaikka sanoo just, että no mä en tee aviorikossa tällä hetkellä, tai mä en semmoinen niin sillä lailla niin haurellinen. Mulla on pornografia-ongelma, mutta Jumala pikkuhiljaa vapauttaa mua siitä. You said before I came here, I only steal $10,000, but now I only steal 1,000. You are still a thief, my friend. Ja sitten toinen sanoi, että ennen kuin mä tulin tänne, mä varastin 10 000, mutta nyt mä varastan vaan niin kuin 1,000 näin. No ei, sä oot sitten joka tapauksessa saat varas siinä tilanteessa. Jesus does not come to reform people. Jeesus ei tule pikkuhiljaa silottelemaan ihmisiä paremmaksi. Jesus come to cause people to come back to life. Jeesus ei tule silottelemaan ruumiita, Jeesus tulee herättämään henkiä, antamaan uuden elämän. He recreate, not reforms. He recreate. The old one dies and he brings something new. Hän ei mitään defibrillaattoreita ja aloita pikkuhiljaista parannusprosessia. Ei, vanha kuolee, vanha laitetaan kokonaan pois ja uusi tulee tilalle, uusi elämä. So Mai will lead prayer for the church. After that, we will pray for Anna Kinula. Mahi ohjaa meitä, johda meitä rukouksessa seurakunnan puolesta. Sen jälkeen rukoillaan Hannan puolesta.
But you see, Anna has been with us now for almost 5 hours. That means she's looking for something for the first time. It's not normal. Mitä Hanna laittoi meille rukousaineita. Hanna on ollut meidän kanssa kohta täällä 5 tuntia. Se tarkoittaa, että Hanna etsii jotain. We will configure our life with the capabilities that Adulam has. Me konfiguroimme, muutamme, tuomme hänen elämäänsä ne mahdollisuudet, asiat, mitkä on ja löytyvät Adulamin luolasta. And we will launch her as a battle axe of the Lord to begin to distribute life anywhere she goes. Ja me valmistamme ja lähetämme hänet niin kuin semmoisena Jumalan sotakirveen, että hän tuottaa ja tuo elämään kaikkialle, minne hän menee. After that we close, because the Holy Ghost didn't permit us to do what we want to do tonight. Sen jälkeen me, niin kun ollaan rukoiltu aluksi Mahi-rukoille, sitten jos rukoillaan Hannan puolessa, niin sitten me lopetellaan tällä illalla. Pyhä Henki ei antanut, eikä päässyt meitä tekemään niitä asioita, mitä me oltiin suunniteltu aiemmin. So when we come back in 2 weeks' time, we'll find out if God wants us to do what we wanted to do tonight. So fortunately. Ja 2 viikon päästä sitten katsotaan, että antaako Jumala tehdä meidän niitä asioita, mitä me suunniteltiin tänä iltana tehtäväksi, haluttiin tehdä. So now we want to pray for the church. Mai, you lead us in prayer. Ja Mahi nyt rukoilee, ohjaa meidän rukouksesta seurakunnan puolesta. Everybody please be ready to pray. And you pray for your own geographical location. We want to dismantle Macphilas there. Ja kun me rukoillaan, niin rukoile ja rukoile nimenomaan ennen kaikkea sen sinun maantieteellisen sijainnin puolesta. Me halutaan laittaa Macphela konkurssiin. Let us pray all in the spirit. Let us pray and say and ask that God would deliver those who are easily deceived by the twinkliness of the buildings or what it looks inside. Is it archaic? Does it look good? Does it have a peaceful atmosphere? Is it temple-like? Whatever it is. But there is no lie. It's a burial service. So let's ask God, deliver your children. Deliver your children and lead them like a flock to a place where there is living waters, to a place where there is living fountain. From people, from leaders that are just compromising
compromising the will of God for what they see, compromising the will of God to serve the pleasure of men. Let's ask God deliver that people, because where there is no spirit, there is no life. Where the spirit of that side, there is no life. So Father, deliver thy people, deliver thy people. A place which kills whoever has life, whoever shows up, whoever speaks out, whoever starts to bring up and show life, whoever stands up and says, this is the will of God, they destroy, they smite down. Father, deliver thy Asalaka ruwe rinde de kerimaka eto peremaka divala pereme enziki zeketo vermaka tuchena vale ontarai meremete kuli verme ke katimetu rinde de gerenge ringe de gerenge ringe de gerenge ringe de gerenge ringe de finito to bate ke fala vermaka tuchena unsalati no rimbe ke kabaya every condemnation mama baruma la vrai mento tende kono ni bereme le verme ke teni isuviso kere te vale rinde de kurama la vati to Eshalada. kalo verma ke kate ye insakete vale verme ke kate ne paya anto maraba paya ne bebe bete bete baya yo bento pere kaka tu mata kate ye teke tike tike teke tu ka papa pata karuma ella la ta kuraba ka to vale verme ke tene e injini dikirre ke ke le verme ye e yo paroma la verma ke kate ne paya inji kote per le vete per me ke kate ni ete paroma ke kate ne vale verma ka kaya ayita po hey Oh, in the name of Jesus, we all power of death be broken from the church. All power of in Jesus' name we have prayed. In Jesus' name we pray. Do you know something the Holy Ghost just reminded me? Hänkin muistuttimaan jostakin. Do you know that in our country, here in Finland, Tiedätkö, että tässä maassa, missä nyt ollaan Suomessa? do you know that the government pays the church to take care of burial ceremony? Tiedättekö, että valtio maksaa kirkolle, mikä täällä on, hoitaakseen hautuumaita, pitääkseen hautuumaita yllä? Do you know that it is the church that maintains the burial ground? Ja kirkko ylläpitää kaikkia hautuumaita. Do you know that it is the policy politically for the church to maintain the cemetery? Ja poliittisesti on periaate, että kirkko hoitaa hautaamispuolta. Can you imagine a governmental Macfila? Voitko kuvitella hallituksellinen Macfela? Friend, there is trouble. Se on iso ongelma. If only the Holy Ghost can open your eyes to see this trouble. Vain Pyhä Henki voi avata sun silmän näkemään tämän vaikeuden ongelman. It is impossible to manage Macfila and Adulam at the same time. It's not possible. On täysin mahdotonta, että hoidetaan Macfelaa ja Adulamia yhtä aikaa. Täysin mahdotonta. This is why revival tarries. Tästä syystä herätys viipyy. Because people are professionals in embalming the dead. Sillä ihmiset on ammattilaisia kuolleiden käärimisessä. The major budget of the church is to plant flowers and manicure and pedicure the tomb, Jesus. Kirkon suuri, iso budjettiosa on tehdä manikyyriä, pedikyyriä hautuusmaiden nurmikolle ja kukille. There is trouble for the generations to come. Tämä aiheuttaa ongelmia tuleville sukupolville. Do you think the priest and the bishop who are maintaining the cemetery, you think their prayer request is that they may show power to the next generation? Löydätkö, että näiden pappien, jotka ylläpitää näitä hautuumaita, rukousaihe on, että Jumala, anna, että minä näytän sinun voimasi seuraavalle sukupolvelle? That kind of prayer they can pray. No ei, tommosia rukouksia he ei pysty rukoilemaan. Because they are busy maintaining what? The cemetery. Miksi? No, koska heillä on kiire ylläpitää hautuumaata. Their salary is coming from their maintenance of the dead. Heidän palkkansa tulee kuolleiden ylläpitämisestä. So why should they pray a prayer that will take away the salary from them? Eli miksi heidän pitäisi rukoilla rukouksia, joka ottaisi palkan pois heiltä? This Satan is very smart, my friend. Tämä saatana on kuule hyvin fiksu ystäväni. The kingdom of darkness has outplayed the church. Pimeyden valtakunta on
pelissä pelannut fiksummin kuin seurakunta. So for some of you, you will receive a commission to intercede for the church. Jotkut teistä saa esirukous, niin kuin, että pyhänkin tuo teille esirukouksen, että te rukoilette seurakunnan puolesta. We cannot all, our burdens are different. Taakat, mitä Jumala antaa meille, on erilaisia vastuita. But for some of you who have decided to be battalions tonight, God will give you an incurable appetite to ensure that this policy of Macphila that is turning the church into a graveyard comes to an end. Tätä Jumala antaa nimenomaan joidenkin päälle sen rukouksen vastuun, että tämä kirkko, jonka tehtävänä on ylläpitää kuolleita, niin tuommoinen toiminta loppuu. Some of you will be moved by the Holy Ghost to go from one physical location of churches to another and raise up an altar of prayer there. Että pyhänkin tulee käyttää joitakin, että pyhänkin fyysisestikin vie erilaisiin maantieteellisiin sijainteihin ja nostattaa sinne rukouksen paikka, rukouksen alttari. Because when you change something in the spirit, you should expect a physical manifestation. Koska kun sä muutat jotain hengessä, sä voit odottaa jotain fyysistä ilmenemistä. So in the spirit realm, there is Macphila. In the physical realm, this is what we are seeing politically. Eli kun hengellisessä maailmassa on Macphela, niin tämä on mitä näet sitten fyysisesti näin ja poliittisesti. But God will change the story. Mutta Jumala tulee muuttamaan tämän tarinan. God will change the story in Europe. Jumala tulee muuttamaan tämän tarinan Euroopassa. God will change the story in Africa. Jumala tulee muuttamaan tämän tarinan Afrikassa. He will change the story in America. Muuttamaan tämän tarinan Amerikassa. Once again, the Father's house shall be called the house of Ja uudelleen Jumalan huonetta kutsutaan rukouksen huoneeksi. Once again, the Lord will change the story in Asia. Ja jälleen uudelleen Jumala muuttaa tarinan Aasiassa. Australia will not be left behind. Australia ei myöskään jää jälkeen. The church will be a place of life. Seurakunta tulee olemaan elämän paikka. And we will see the glory of God yet again. Me tulemme vielä uudelleen näkemään Jumalan kirkkauden.